se alkaa, sano Mannerheim. Mitä nyt? Se on se kansamies, kun se muistelee meitä. Ison perheen. Onkohan niin? Eikö se pojat pääasia, ettei viina lopu? Se on nyt Viittiks vilkasta? Mun elämässäni tapahtuu nyt aikamoinen muutos. Hei! Kuule, jos maailma kohtelee sua huonosti, sä tiedät, mistä sä löydät mut. Sä aina ennen. Saaks mie hei sanoa sulle yhden asian vielä? Ei se kuule. Niin lisää nakkia. No pane vaan nakkiaan tulla lisää nakkia. Ja kaikki sösselit. Piirrä koko raha. Nyt tulossa. Kaikkien aikojen kovin suomalainen jännityselokuva. Tunnustetun rikoskertomusten mestarin Mauri Sariolan rajuvetoinen Susikoski-tarina. Tuntematon ystävä. Määrämies näihin vehkeisiin. Puristavaa jännitystä. Kaiken keskellä epätoivoinen kuuma rakkaustarina. Kuvattu Suomessa ja Marokossa. Vaikuttava tähtikaarti. Susikoskena Åke Lindman, Myrskyluodon Maijan ohjaaja. Bruno Oja, yli 50 elokuvan supertähti. Keitto Maara, Testamentin Jane Maxwell. Kansainvälistä menestystä saavuttanut Lasse Teelestam ohjaa tämän hurjan moni-ilmeisen tarinan, joka antaa kysyä, onko sinullakin kenties tuntematon ystävä?